Sori, mä oon myöhässä taas. 3. kerta tässä kuussa. No, ei se mitään. Aloittaa. Mitä meidän piti tehdä tänään? Harjoitellaan solmuja, eikö se sitä muista? En. Haluatteko te kuulla eksponenttifunktioista? Joo, älä nyt ei, minusta. Uraa, mä onnistuin! Aivan. Toi ei kyllä näytä mun mielestä normaalilta apinan nyrkin. Heti alas sieltä. Eikö me harjoitellakaan hirttosolmuja? Ei. No se kyllä menee tälleen. Apua, mä tukehdun! Mitähän varten ne hirttosilmukat keksittiin? No niin mä katkaisen taas. Uraa, mä onnistuin taas! Suklaamuussa ja Caesar-salaattia. Ja tossakin annoksessa on noin 756,75 kaloria ja 4 eri makeutusainetta. No siis lol, mitä anorektikkoja te ootte? Kaloritonta kasviskeittoa ja kevyt maitoa. Ei kaloreita, ei makua. Ei ihminen tarvitsekaan yleensä 2000 kaloria enempää. No lol. Jee, mä löysin pullon! Roskiksessakin on 1. Onko muka? Aprillia. Aprillipäivä meni kyllä 26 päivää sitten. No lol. Ja jälkiruoksiksi xylitol-purkkaa. Tänään teemme luovuustarpon viimeistä osaa. Niin, ja sit tänäänhän meidän piti tehdä niitä näytelmiä, mitä te itse teitte. Mä aloitan, mutta mä teen runon, joka kertoo kemiasta. Kemia on mukavaa, kun suolahappo roiskahtaa. Kädelle se ruiskahtaa, saa luut ja jänteet katoamaan. No niin, siinähän se olikin. Nyt on mun vuoro. Mä teen näytelmän, joka kertoo pingviineistä ja ilmastonmuutoksesta. Jee, ette tekää kuntopuskoa. Ja nyt ei viimeisenä, mutta ei kyllä vähäisimpänä sisaruspiiri. Voitaisko me lukea se latinaksi? Liian monimutkaista. Entä intialaiseen tyyliin? No, kuka meistä on buddha? Niin, aloitetaan nyt. Mutta kukaan ei muista iltarukousta. Ihan sama, lähdetään kotiin. Joo. Mennään vaan. Moro vaan. Hei hei. Mä tuun sitten ensi kerralla jos toivon mukaan. Moro. Mä lähden ammentamaan tietoa kirjastoon. Ja lähelaitokseen. Kiitos kaikille hyvästä. Muistakaa varoa rekkakuskeja. No niin, pojat. Nyt bailataan. Eihän me tässä mikään kiire laitokselle oo.